Sotkikuuttaa tämän leukeksen. Mitä vitun nää videot on? Nämä videot on. No, okei, okay, katsotaan. Terve. Tuuli kertoi videolla löytäneensä rakkauden Tinderistä. Kuunnellaanpa, mikä moderni rakkaustarina meillä on käsillä. Tai tässä välissä haluan nostaa esille kyseenalaisen kommentin eräästä uutisesta. Uutisen otsikko kuuluu, julma pahoinpitely yläkoulun käytävällä Tampereella. Videot leviävät. Juttuun haastateltu rikoskomissaario lausuu seuraavanlaisesti. Valitettavasti nämä ovat kaikki tyttöjä. Oletusarvo, että he olisivat poikia, menee usein pieleen. Eli ilmeisesti poikin kohdistuva väkivalta olisi ollut suotavampaa. Naiset ovat arvokkaita ja miehet uhrattavissa. Näin täällä tykätään näköjään ajatella. Okei, palataan Tuulin videoon nimeltä Mä oon rakastunut. Mä oon löytänyt mun unelmien miehen Tinderistä. Mutta olin todella skeptinen Tinderin suhteen ja mä olin sillä lailla, että en mä sinne kuitenkaan jää. Okay. There's no fucking way. Koska Tinder ei vaan jotenkin mene mun moraalien kanssa yksi yhteen. Nämä ovat itse asiassa varsin hyviä ajatuksia Tinderistä. Mutta kuinkas kävikään, nimittäin mä jäin sinne. Wow. Mä huomasin, että se ei ehkä olekaan niin paha paikka, mitä mä olin ennestään luullut. Surullista. Niin se Tinderkin vaan vie mennessään, kun eteen avautuu kokoelma nättejä poikia. Kuten huumeistakin sanotaan, jo kerrasta voi jäädä koukkuun. Tyttöjen pitäisi kyllä pysyä visustiedossa Tinderistä. Hetkellinen maisteni jostain huippuseksikkäistä miestä alentaa nimittäin pysyvästi alempitasoisten miesten osakkeita naisen silmissä. Ja näin naisesta tulee tavallistakin nirsompi. Niin nirso jopa, että kun tavismies ei saa enää edes tulla juttelemaan ilman, että hänet nähdään ahdistelijana. On karmivaa pohtia, miten tuollainen pano... Siinä oli yhdessä lausassa hyvin monta. tässä on ehkä varmaan siis se ongelma, mikä niin kuin, mä käsittelen jonkun verran tuossa aikaisemminkin. Että, mun mielestä miesten yksi isompi ongelmia on se, että miehet kokee, että naiset katsoo miehen samalla tavalla kuin miehet katsoo miehiä. Ja siis se on oikeasti niin, että ei kato. Ja siis... Miehet tekee myös sen väärän olettamuksen, että naiset jollakin tavalla olisi yhtä, siis voi olla yhtä horneja kuin miehet, mutta siis niin kuin, noin yleisesti ottaen miehet on hyvin paljon hornimpia. Ja, tai siis niin kuin ehkä sillä, että miehet kiinnittää hyvin paljon enemmän ulkonäköä huomiota kuin naiset. Niin, tämä on hyvä pitää mielessä. Ja siis varmaan, että tämä on jotain hienostunutta beittiä, mutta en tosiaan tiedä. No, onko tämä IV? Ei, kyllä tämä on mun mielestä GTA Vitona. Että sillä on kysymys. Voitko se olla, että se on GTA 4 varmaan? Se on varmaan GTA 4. Antaa GTA 4. Miehet, jotka jäävät auttamattomasti chadien jalkoihin, jotka pyörittävät samanaikaisesti laumoitta nakkoja. Mutta tästä on poikinut jotain hyvää, koska mä matchasin siellä tämmösen todella ihanan pojan kanssa. Videon pikkukuva oli tämä. Eiköhän noiden pikseleiden taakse kätkeydy aikas kauniit kasvot. Me itse asiassa matchattiin hänen kanssaan jo joskus kesällä, mutta kumpikaan ei sitä aloittanut keskustelua, kunnes minä, siis voitte kuvitella, minä tein aloitteen. Siis mä en ikinä tee aloitetta, koska I'm scared. On noilla alfoilla muuten helppoa. Ei tarvitse vaivautua laittamaan ensimmäistäkään viestiä, kun naiset lähtevät itse jahtiin. Mutta mä lähetin sille viestin sillä lailla, hi cutie, jos mä laitoin I mean your dog, koska sillä oli koiran kanssa kuva. Tässäkin on myös siis se, että me ei tiedetä, mikä näköinen se tyyppi on. Ja siis tässä palataan edelleenkin siihen, että miehillä on väärät käsitykset siitä, että mitä naiset pitää komeena. Niin se ei välttämättä pidä paikkansa. Ja siis semmoinenkin ilmiö, mikä on oikeastaan miehilläkin, että miehillä on semmoinen ilmiö, että jos joku nainen on äärimmäisen hyvän näköinen, niin miehet olettaa, että he ei voi missään nimessä olla tekemisissä sen naisen kanssa, vaikka he oikeasti voi olla. Mutta sitten tässä tulee semmoinen ilmiö, että jos on, joka on itse asiassa heille vähän niin kuin tietynlainen kirous, heille niin kuin tosi konventionaalisesti hyvännäköisille naisille kirous siinä mielessä, että heihin tulee sitten olemaan yhteydessä lähinnä just ne chadit, jotka on äärimmäisen kusipäisiä ja pinnallisia yksilöitä, vaikka he ei välttämättä haluaisi semmoisia. Mutta sitten kun he on tottunut siihen, että miesten kuuluu lähestyä naisia, niin sitten heitä uskaltaa
lähestyä lähinnä siis semmoiset miehet, jotka on niitä, jotka kokee olevansa itsensä niinku alfa jädei, niinku, että hei toi 9/10 nainen, niin mä voin, tai 10/10 nainen, mä voin lähestyä vaan tätä. Ja sit kun he vaan lähestyy, niin sit se aina vaan silleen taas tarjolla. Kai se on pakko hyväksyä, koska ei mulla mitään muuta, mitä on tarjolla. Niin tota, tääkin on hyvä muistaa. Että tota, taas kerran itse asiassa kaikille teille miehille tiedoksi, niin te voitte lähestyä minkä tahansa hyvännäköistä naista, vaikka se nainen on 10/10 teidän miestä ulkonäöltä, niin te voitte lähestyä kyseistä naista. Teillä on mahdollisuus. Tämä on taas niitä tota, elämän valheita. Siis hän voi sanoa ei, jos hän sanoo ei, niin sitten hän sanoo ei. Ihan sama. Siis, sitten se on vaan silleen, että okei, okay, no, no se on siinä. Niin kuin, ei tälle, ei te menetä mitään siinä. Ei se ole niin kuin, että teiltä katoisi teidän palkasta puolet tai että teiltä menisi teidän ystävät pois. Ei teiltä katoa yhtään absoluuttisesti mitään. Niin tota, pyytäkää vaan ulos. Mutta siis tehkää se ei-kriipillä tavalla siis edelleenkin. Pitää laittaa diskleen. Ja ei-kriipitapa, niin siis riittää vaan, että te vaan niin kuin laitatte viestiä vaikka WhatsAppissa, että hei, haluatko lähteä treffeille. Se on siinä. Se meni siinä. Ei mitään. Se on sitten siinä. Jos hän sanoi ei, niin saatte vastaan. Okei. Okay. Ja sitten teette enää viestiä. Okei, okay. Hyvä. Kaikki taista. Okei. Okay. Vaikka sä 15/10 näköinen nainen, niin laita tämmöisen viestin ja se on vasta siinä. Okei. No niin, hyvä. Jatketaan videot. Tässä on muuten häivähdys koirapilleriä, englanniksi dogpill. Eli on teoria, jonka mukaan naiset kokisivat seksuaalista vetoa koiria kohtaan, ja että koirat toimisivat naisille eräänlaisena miehen korvikkeena. Me siirrytään. Ajatus on se, että naiset, jotka eivät saa mielestään riittävän komeaa miestä parisuhteeseen, tyytyvät kakkosvaihtoehtona koiran seuraan, ennemmin kuin vähän vähemmän komeaa mieheen. Okei. Okay. Mä en siis kertonut englanniksi sen takia, että mä oon Queen of English, vaan sen takia, että se kirjaimellisesti puhuu englantia. Se mä voin kertoa, että tämän pojan nimi on Ethan, ja en mä tiedä, mun mielestä toi nimi on ensinnäkin tosi cute. Tämä kyseinen henkilö, Ethan, niin hän asuu Ohiossa, eli ihan vitun, en tiedä, jossakin 6,000-7,000 kilometrin päässä. Jaa, no, ehkä pelkillainen eksotiikkamiehessä on viehättävä piirre. Eksoottisuuden himoitseminen naisilla perustuu muuten ihmisen esihistorialliseen toimintaan, jossa menestyksekäs valloittajaheimo otti vihollisen naiset sotasaalina itselleen. Valloittajaheimon miehet lisääntyivät näiden naisten kanssa. Evoluutioprosessin myötä tällainen touhu muovasi naiset suhtautumaan vierastaustaisuuteen seksikkään. Mä en tiedä, onko tää naisit chatissa. Voitte varmaan samaistua tähän. ...piirteenä, koska se luo mielikuva voitokkaasta valloittajan miehestä. Ja kelatkaa, että ainoa ihminen, kirjallisesti ainoa ihminen, ketä mä voisin nähdä, kenen kanssa mä matchin Tinderissä, asuu Jenkeissä. This is my fucking luck. Nirsoudestahan se on kiinni. Mut sit hän on oikeesti tosi kiva. Hän työskentelee hänen isänsä firmassa maatilalla. Hänellä on tällä hetkellä tämmöinen talonrakennusprojekti myös menossa, joten oikeesti we stand a businessman, rakenna talo. Ja sun mielestä leukiksen Chad Alpha naisti ihan stokoiritärä parempi. Heitto. Me ollaan puhuttu hänen kanssaan paljon siitä, että me halutaan tavata toisemme ehdottomasti jossakin kohtaa tässä elämässä, koska onhan tämä tosi spessu juttu, että sillä joku poika Ohiosta ja tyttö Suomesta, niin ilman, että ne on tavannut toisiaan, niin voi jotenkin klikkaa. Juu, sitä se komeus tekee. Ja sitten hän laittaa niin, niin cute viestejä, semmosia, että thinking of you, ja se aina kysyy, että miten mulla menee, ja jos mä oon vaikka edellisen päivän sanonut, että mulla menee vaikka huonommin, niin saattaa laittaa seuraavan päivän sillä että hei, että toivottavasti sulla on tänään jo parempi päivä. Oikeesti niin maailman huomaavaisin ihminen ikinä. And he ain't even my boyfriend. Eli komea mies voi käyttäytyä kuin mikäkin takertuva betanysvero, ja silti pitää naisen mielenkiinnon yllä. Että ei sillä käytöksellä suurta vaikutusta varmaan luoda ulkonäköön nähden. Girls, pitäkää teidän rima korkealla. Joo, pitäkää rima korkealla. Hyvästi vaan syntyvyys, kun naiset jahtavat jotain gigachedejä Yhdysvalloista ja pitävät riman siihen. Gigachedejä tai ypäädelläkään tiedä, miltä se tyyppi näyttää. Joo. Mutta siis en mä tiedä. Tämä on myös siis semmonenkin asia, että jos oikeasti miettii, niin jos te yhtään selailette, toivottavasti ette selaile,
Mutta jos se laitatte yhtään yli lautaa tai niin kuin ylipäätänsä jos te niin kuin olette erilaisissa foorumeissa käsiksi tai muussa, niin nämä standardit näillä inseleillä tai muilla vastaavilla kategorian tyypeillä on aika yhtä korkealla. Ja siis se, mikä se on psykologisena ilmiönä, mitä tunnetaan, niin on vaan siis se, että tietyllä tavalla henkilö itse olettaa, että kaikki muut käyttäytyy samalla tavalla kuin hän itse käyttäytyy. Eli jos hänellä itsellä on korkeat standardit, niin hän olettaa, että kaikilla muilla on korkeat standardit. Ja sen takia te näette aika usein sitä, että tyypit, jotka on naisvihaisia, niin kertoo, että miten nämä naiset haluaa vaan sitä giga-ultra-chadia, mutta sitten jos kysyt häneltä, että minkälaisen naisen sinä haluat, niin ne sanoo silleen, että joo, kuppikoa pitää olla vähintään C, ja sitten pitää olla tämän ja tämän pituinen, ja sitten tietenkin aasialainen ja kunnioittava miestä kohtaan, ja bla bla bla, niin se on semmoinen esiin. Tätä vaan retroikille. Siellä, minne alle 185 sentin pituudella ei yllätä. Tällaiset fantasiat unelmaromanssista ovat pahemman luokan naislapselua, koska useimmiten ne eivät koskaan toteudu tai ainakaan kestä tavallista arkielämää, jonka tuloksena nainen tuhlaa elämänsä hedelmällisimmät vuodet chadien pyöritettävänä ehkäisypillerit navassa. Ei hyvältä näytä. Tietysti tärkeä juttu, minkä mä selvitin heti alkuun, on hänen horoskooppimerkkinsä. Hohoja. Sen horoskooppimerkki on kaksoset ja sit se on myös leijonaa siellä sen kartalla. Me kyllä oikeesti matchataan hänen kanssaan ihan hyvin sen co-starin mukaan. Toivon todella, ettei kukaan ota parisuhdeopastusta mistään hito horoskoopeista. Vähän. Joo, ei vaan. Siis meillä on tätä frenologiaa, missä me ollaan tulkittu chadin kallon piirteet. Nää chadin leuan piirteet ja kallon piirteet on semmoset, ennen mukaan kannattaa seurustella. Hymähtelen silleen, että pääsääntöisesti uskonnonvastainen joukko, mitä nuoret kaupunkilaisnaiset ovat kuitenkin hurahtaneet horoskooppien kaltaiseen taikauskoon. Ethan, olet unelmieni mies, niin voitko tulla Suomeen, vai voinko minä tulla sinne sinun luoksesi? Ja meanwhile, jos joku haluaa viedä mut treffeille, niin I'm too scared to go, so don't ask. Ei. Kyllä ne komeat pojat vaan houkuttavat myös sieltä rapakon takaa. Minusta tällaiset Tinder-touhut ovat lapsellista fantasiaa eikä toimi siinä, missä kumppani hankkiminen omasta elinympäristöstä kasvokkain. Toivottavasti tuuli on muuten perillä Ethanin pituudesta, ettei sillä saralla tule vastaan kurjaa yllätystä. Olisi varmaan shokki huomata miehen olevan todellisuudessa 15 senttimetriä päänsisäisiä kuvitelmia lyhyempi. Pituus on nimittäin tärkeä piirre naisten silmissä, sitä ei sovi unohtaa. Heitän muuten vähän Ei oo. Ei ole niin tärkeä, mitä ihmiset kuvittelee, että se on. Taas kerron tämä, että niin kuin miesten kuvitelmat siitä, että mitä naiset arvostaa, niin on hyvin niin kuin aika paljon väärässä tavalla. On olemassa naisia, joilla on siis nämä pituusmääritelmät, mutta me ei puhuta mistään 90% tai enemmistöstä naisia. Ja sitten sekin, että jos miehen pitää olla pidempi kuin naisen, niin mies on tilastollisesti yleensä pidempi kuin nainen. Mutta ja se ei myöskään tarkoita sitä, että mies, joka on mahdollisesti lyhyempi nainen, se ei voi, tai mies, joka on lyhyt niin, että ei voisi olla minkään treffimenestystä, niin ei pidä paikkansa. Tässä kannattaa edelleenkin muistaa se, että miehillä on korkeammat standardit treffikumppanille kuin naisilla. Niin kuin ulkonäön suhteen. Miehillä on siis oikeastaan sillä, että miehillä on siis korkeammat standardit ulkonäön suhteen, mutta sitten taas naisilla on korkeammat standardit mahdollisesti, ei kaikenlaisilla, mutta on mahdollisesti korkeammat standardit niin kuin tulotason mukaan. Vaan mahdollisesti. Ei aina. Miehillä se on aina. Tämän verran mä yleistän. Mutta naisilla se on mahdollisesti se tulotaso. Mut mä sain ihan hyvin matseja itse, kun mä laitan mun tekstiin, että molemmat maksaa omat lounaat treffeillä. Ja mä laitan myös mun bioon, että mä oon köyhä. Aika hyvin matseja sitten. En tiedä. Ylä kiukalle, sillä mieleeni putkahti yksi ajatus. Tämä unelmaprinssi Ethan on Ohioista, maaseudulta.
Yhdysvaltain vuoden 2020 presidentinvaaleissa Trump keräsi enemmistön Ohioin maaseudun äänistä. On siis tilastollisesti todennäköisintä, että meidän Ethan antoi äänensä Trumpille. En sitten tiedä, miten Tuuli suhtautuisi siihen, jos asianlaita olisi näin. Tilastollisesti todennäköisintä. Mikä tämä argumentti on? Mitä? Okei. Jos mun nopeasti tulkitsen tuon karttaa, niin siellä on vain ehkä, tuosta itse voi ihan suoraan sanoa, koska ei tiedä, että niinku, se on, no se on alle 40, niin siellä on suurin piirtein 33% todennäköisesti, että se on äänestänyt Trumpia, niin sitten se on mahdollisesti ongelma, mitä? Kuukausi takaperin. En tiedä, mistä on kyse. Onko uusi varoitusväri ehkä kuin poliittinen kannanotto näin kuntavaalien alla? No niin, kiitos, jos katsoit tänne asti. Tykkää videosta ja tilaa kanava. Linkkaa video vaikka jollekin disk. Joo. Hyvä video, kiitos. Eikö tutkimukset sanoa, että parhaita menestyjä paritkin, joka on suunnilleen samanlaisen maailmankatsomuksen? En mä tiedä, että kannattaako kenenkään pitää mielessä sitä, että mitä tilastollisesti asiat sanoo, siis niin kuin silleen oikeasti. Että jos te olette kiinnostunut tai ihastunut johonkin henkilöön, niin otatte hänen yhteyttä, ja jos hän sanoo ei tai joo, niin te menette sen mukaan. Ihan sama, mitä tilastot tai mitkä tahansa asiat sanoo. Niin, se on vaan mun mielestä tosi omituinen asia katsoa asioita. Et jos te olette ihastunut henkilöön, otatte yhteyttä, pyydätte ulos ja sitten se on siinä. Ei sitten tarvitse tehdä sen monimutkaisempaa tai miettiä sitä sen pidemmällä.